Kiitoksia. Taitaa kuulua ihan perälle asti, kun vähän taittelen tätä. Olen sen verran lyhyt. Tässä aamun puhujat ovat olleet pitkiä. Eli tervehdys Siilinjärveltä, olen Kantasen Katia. Tosiaan toimin siellä sosiaali- ja terveysjohtajana. Aikaisemmin olin hoito- ja vanhustyönjohtaja ja siltä ajalta oikeastaan on meidän mielenkiintomme RAI-asioissa ja olemmekin Pohjois-Savossa ainoa kunta, joka on RAI-mittariston käyttäjä. Toki tällä hetkellä meillä Pohjois-Savon maakuntauudistusta, kun olemme toteuttamassa, niin kyllä siellä RAI vahvasti nyt näyttäytyy, että olisi tulossa myös muihin kuntiin. Väittelin hoitotyönjohtajien johtamisosaamisesta ja sen muutoksesta viime helmikuussa tuolta Tampereen yliopistosta ja olenkin kiitollinen, että sain tulla esittämään tänne hieman näkökulmia, että mitä sillä johtamisosaamisella sitten voidaan niin kuin siihen RAI-hyötykäyttöön oikeastaan vaikuttaa. Me ollaan aamupäivällä kuultu valinnanvapaudesta ja siihen liittyvistä RAI-tuloksista ja äsken henkilöstön jaksamisesta ja sitä kautta sitä, että sillä johtamisella on merkitystä. Esitys lähtee ehkä enemmän painottumaan sinne, että miten sitä RAIta voidaan sitten, mitä se johtamisosaaminen on sen kaltaista, että miten sitä voisi hyödyntää siellä henkilöstöresurssien käyttämisessä, mutta myöskin sen palvelun kohdentamisessa. Hieman noita käsitteitä määrittelen, että miten minun väitöskirjassa on lähestymään hoitotyön johtamista ja mitä minä tarkoitan hoitotyön johtajilla. Hoitotyön johtajat on niitä sosiaali- ja terveydenhuollon yksikössä toimivia lähi-, keski- tai ylimmässä johdossa toimivia esimiehiä, jotka edistää toiminnallaan sitä asiakaslähtöisiä palveluita, henkilöstön hyvinvointia, näyttöön perustuvaa hoitotyötä, hoitotyön laatua ja vaikuttavaa terveyspoliittiseen päätöksentekoon. Hoitotyön johtaminen itsessään on osana terveydenhuollon sitä organisaation kokonaisjohtamista, ja se pitäisikin nähdä yhtenä osa-alueena siellä. Johtamisen, kaiken johtamisen, mutta erityisesti hoitotyön johtamisen päämääränä on tukea sen väestön terveyden edistämistä sekä terveydenhuollon toiminnan tavoitteita ja palvelutuotantoa sekä sen hoitohenkilöstön toimintaa. Minun väitöskirjan lähestymisen näkökulmasta ja olen itse edelleenkin hyvin vahvasti sitä mieltä, että hoitotyön johtaminen, kuten minkä tahansa muun substanssin johtaminen, edellyttää myös sitä substanssin tuntemusta. Meillä on osaamista, jolla pystytään johtamaan, mutta sitten sen ammattihenkilöstön johtamiseen tarvitaan sitä tietämystä, millä se johtaja ymmärtää sen substanssin sisällön. Ja näin ollen sillä johtajaltakin edellytetään sitä osaamista siihen omaan johtamiseen ja johtajuuteen. Johtamisosaaminen onkin määrittynyt minun maailmankuvastani siten, että se on tietoa, taitoja, asenteita, arvoja ja niitä motiiveja koskevia valmiuksia, joita se johtamistyö vaatii. Omassa tutkimuksessani hoitotyön johtaminen osaaminen on jaettu yleiseen ja erityisosaamiseen. Malleja on monenlaisia, mutta mulla on nyt tälleen kaksijakoisesti se jaettu. Hieman taustaa, miksi olen lähtenyt tekemään tai tein väitöskirjaa hoitotyönjohtajien johtamisosaamisesta, niin kyllä yksi keskeinen on se, että johtamiseen ja johtamisosaamisen vaatimuksiin vaikuttaa sosiaali- ja terveydenhuollossa keskeisesti lainsäädännön, myös rahoituksen ja asiakastarpeiden muutokset. Me elämme tällä hetkellä hyvinkin vahvasti tämmöistä sote-uudistusmylläkkää, jossa odotellaan lainsäädäntöä, ja se vaikuttaa väistämättä myöskin sinne, että miten se johtaminen ja johtamisosaamisen vaatimukset tulee muuttumaan. Mutta meillä on myös vahvasti tehty uudistuksia ja kehittämisiä palvelurakenteisiin, meidän toimintaprosesseihin ja palveluiden tuottamistapaan kohdistuen niin kuin erityisesti painopisteitä siten, että meillä esimerkiksi ikäihmisten palveluissa on läpi Suomen kevennetty sieltä laitoshoidosta painottaen kotiin tuotettavia palveluita.
Äskeisessä esityksessä sitten kuultiinkin jo huolestuttavia tuloksia siitä, että kun laitoshoito on vähentynyt, niin sillä on selkeästi ollut vaikutuksia siihen henkilöstön jaksamiseen ja sen kaltaisiin asioihin. Mutta niillä on myöskin näillä muutoksilla ollut vaikutusta siihen, että mitä siltä johtajalta edellytetään ja odotetaan. No se, mikä itseäni ainakin väitöskirjan alkutaipaleilla ehkä pysäytti, niin oli myöskin se, että silloin valtakunnallisesti hyvinkin paljon vähennettiin ja kevennettiin hoitotyön johtajien määrää. Meillä on selkeästi yksiköissä vähentynyt esimiesten määrä ja niitä hallinnollisia kevennyksiä siten, että sieltä esimerkiksi ei enää olekaan välttämättä sitä perinteistä ylihoitaja- ja johtavahoitajamallia, vaan osastonhoitajat onkin esimerkiksi lääkärin alaisuudessa. Meillä on myöskin, kuten koko sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstössä, niin myös hoitotyön johtajat jossakin vaiheessa eläköityy ja sillä on yksi merkittävä osa myöskin siihen, että miksi lähdin kartoittamaan ja tutkimaan sitä johtamisosaamista. Viime aikoina olen ollut useamman kerran keskustelussa ihan omassa organisaatiossa, mutta sitten myöskin tuolla meidän maakuntatasolla, missä pohditaan johtamisen houkuttelevuutta. Ja pohditaan siitä, että mistä me löydetään uusia hoitotyönjohtajia, ketkä siitä on kiinnostuneita. Ja se on ollut myöskin ehkä tukemassa sitä, että tutkimukseni on sinänsä ollut oikeassa ajassa ja paikassa. No ihan semmoinen nopea vilautus siitä, että miten se eläköityminen näyttää. Tutkimus on kohdentunut puhtaasti julkiseen sektoriin, ei ole kartoitettu yksityisiä. Tässä on julkiselta sektorilta poistuvat tai eläköityvät osastohoitajat ja ylihoitajat. Meidän eläkepoistuma vuoteen 2021 osastohoitajatasolla on 43%. Eli lähes puolet meidän lähiesimiestasosta on eläköitynyt jo muutaman vuoden päästä. Vastaavasti ylihoitajista 47,6%. Sitä tehden 26 meillä on jo lähemmäksi 70% tällä hetkellä työelämässä olevista eläköityneet ja vuonna 2030 jo reilusti yli 70%. Eli nämä lukemat sinänsä ainakin itseäni herätti siihen, että todellakin meillä on paljon sitä eläköityvää esimiestasoa, jotka vie mukanaan valitettavasti paljon sitä hiljaista tietoa ja osaamista, ja nyt siihenkin olisi niin kuin aika pysähtyä. Väitöskirjatutkimuksessa kuvattiin johtamisosaamisen sitä kehittymistä keräämällä aineisto 3 vuotena sosiaali- ja terveydenhuollossa toimivilta hoitotyön johtajilta. Käytännössä siis ensimmäinen kyselyaineisto, niin sanottu alkukysely, on kerätty alkuvuodesta 2014. Ensimmäinen seurantakysely alkuvuodesta 2015 ja toinen seurantakysely 2016. Kyselyihin on vastannut aina siis siten, että jotka osallistuivat ensimmäiseen kyselyyn, niin he saivat jättää yhteystietonsa, mikäli he halusivat osallistua seuraavaan kyselyyn. Ja kysely on kohdentanut vain näille, jotka on jättänyt yhteystiedot, niin tuo seurantakysely ja samoin tämä toinen seurantakysely on toteutettu. Ensimmäisessä kyselyssä tiedonantajina oli 91 suomalaisesta kunnasta sosiaali- ja terveydenhuollon organisaatiossa toimivat hoitotyön johtajat, yhteensä 1025 henkilöä. He toimivat pääsääntöisesti lähijohtajan tai keski- ja ylemmän johtajan tehtävissä. Heistä tähän toiseen kyselyyn vastasi 249 ja kolmanteen sitten vastasi tuosta 250 107 henkilöä. Sinänsä niin vastaajien määrä tippuminen on hyvin, hyvin normaalia pitkittäistutkimuksessa, mutta toki kato sinänsä oli suurempi tässä, joka kuvastaa myöskin sitä, että osa heistä laittoi viestiä, että tehtäväni on muuttunut, en toimi enää johtamistehtävässä, joten en voi vastata kyselyyn.
mutta osa toki oli sieltä sitten jo eläköitynyt, joka laittoi viestin myöskin siitä, että hän ei enää ole työelämässä mukana. Lähtötasokyselyyn minulla osallistui 34,3% ja heistä 21% kuului hoitotyön ylimpään tai keskijohtoon ja 79% lähijohtoon. Vastaavasti sitten ensimmäisessä seurantakyselyssä vastausprosentti oli 51,1% ja vastaajista lähes 30% kuului tuonne hoitotyön ylimpään ja keskijohtoon ja 70% sitten lähijohtoon. Ja toisessa seurantakyselyssä vastausprosentti oli 59,4% ja heistä tuo 32% kuului ylimpään tai keskijohtoon ja 67% sitten lähijohtoon. Nyt sitten näitä tuloksia esittelen enemmänkin sieltä hoitotyönjohtajien näkökulmasta. En ole eritellyt lähi- ja keski- ja ylempää johtajaa tähän esitykseen, vaan ihan yhdistänyt. Ja myöskin ehkä tarkastellut enemmän sitä näkökulmaa tuoden esille niissä tuloksissa, että miten sen hoitotyönjohtajan johtamisosaamista voisi hyödyntää RAI-avulla johtamisessa. Eli ei ole mikään tyhjentävä kattaus väitöskirjatutkimukseni tuloksista. Keskeistä näissä tuloksissa oli se, että hoitotyönjohtajien johtamisosaaminen on melko hyvää. Ja hoitotyönjohtajat itse arvioivat sen yleisen osaamisen paremmaksi kuin sen erityisosaamisen osa-alueensa. Ne selkeät vahvuudet, mitkä tässä lähtötasokyselyssä nousi esille heidän itse arvioimana, oli henkilöstövoimavarojen johtaminen, palvelun laadun ja lainsäädännön tavoitteiden toteuttaminen, palvelut kuntalaisten tarpeisiin nähden ja toiminta kunnan talouden asettamissa raameissa. Nämä on mun mielestä niitä seikkoja, mitä me voidaan sieltä RAIsta saada oman johtamistyön tueksi ja myöskin sitä kautta niin kuin viedä eteenpäin sitä johtamistyötä. Vastaavasti sitten seurantakyselyissä, kun tarkasteltiin, että mitä ne keskeisimmät muutokset on, mitä siellä on tapahtunut heidän, niin heidän se osaaminen kehittyi ensimmäisen ja toisen seurantakyselyn välillä myönteisesti. No, toki voi spekuloida, että vastasiko kysely ensimmäiseen ja toiseen seurantakyselyyn henkilöt, jotka muutenkin oli kehitysmyönteisiä ja innokkaita vastaamaan ja sitten vai mikä siellä on, mutta kuitenkin tämä oli yksi keskeinen tulos, mikä näkyy siellä. Edelleen se painopiste siinä johtamisosaamisessa oli siellä yleisessä osaamisessa ja ne, mitkä alueet siellä selkeästi hoitotyönjohtajilla vahvistui, oli näyttöön perustuva päätöksenteon edistäminen, palveluiden käynnistäminen ja innovaatiot, arviointi, tutkimus ja laatuosaaminen, se sosiaalinen osaaminen ja henkilöstöhallinnossa liittyvä osaaminen. No, tämä on ihan väitöskirjassani oleva taulukko, joka on todella pieni, enkä ajatellutkaan, että sitä nähdään, mutta semmoisia poimintoja, mitä niin kuin ajattelin nostaa, koska seuraavaksi siirryn sitten siihen käytännön, että mitä meillä esimerkiksi Siilijärvellä, mihin tätä voitaisiin näitä hyödyntää, niin tällä selkeitä poimintoja on siten, että esimerkiksi tuo näyttöön perustuvan päätöksenteon edistäminen arvioidaan, että se osataan melko hyvin. Kuitenkin se näkyi sillä, että se vahvistui tuossa kyselyiden välissä. Ja siitä huolimatta meillä julkisessa terveydenhuollossa puhutaan siitä, että pitäisi enemmän käyttää näyttöön perustuvaa päätöksentekoa. Yksi sellainen, mikä ainakin itseäni mietityttää, että jos meillä se osataan, niin miksi sitä ei käytetä. Lisäksi täällä selkeästi, niin kuin, mitä näkyy, niin näkyy se, että hoitotyönjohtajilla on vahvuuksia esimerkiksi näiden palveluiden käynnistämisessä ja innovaatioissa. He arvioivat itseään siten, että heillä on siihen olemassa osaamista. Erityisosaamisen osa-alueen alta niin substanssiosaaminen on luonnollisesti se, joka koetaan vahvimmaksi ja osaamiseltaan, mutta kyllä siellä potentiaalia on siellä henkilöstöjohtamisen osaamisen alueellakin.
Ehkä se, mitä itse mietin ja paljon tässä tutkimustuloksia käsitellessä, että hoitotyönjohtajat arvioivat ehkä se toiminnan johtamisen osaamisen itsellään sit suhteessa heikommaksi kuin nämä edelliset osa-alueet ja myöskin se kehittämisosaamisen. Vaikuttaako tähän esimerkiksi se, että hoitotyönjohtajat ei pääsekään käyttämään työssään konkreettisesti näitä omaa osaamisalueita ja taitojaan, mitä heillä selkeästi vahvuuksina näyttäisi olevan? No sitten ihan siinä käytäntöön, kun vierittää noita tuloksia, että ne ei jää vaan tulokseksi, niin miten me saataisiin lisättyä sitä luotettavuutta näihin RAI-arvioihin, niin kyllähän se lähtee liikkeelle sieltä johtamisesta. Se lähtee liikkeelle siitä, että ne vastuut, roolit ja toimintamallit on meillä mallinnettu siten, että meillä on se koko arviointiprosessi, hoidon suunnitteluprosessi, laatu- ja kehittämistyö ja sitä kautta resurssien ohjaus hallinnassa ja se on johdettu oikealla tavalla. No ihan sitten käytännön näkökulmasta, mitä se meillä tuolla Siilijärvellä on näyttäytynyt, niin tässä on ihan muutamia poimintoja. Meillä on käytössä RAI sekä kotihoidon alueella että meidän asumispalveluissa sekä neuvonta- ja palveluohjauksessa. Eli itse asiassa RAI käytetään hyvinkin laajasti ja mittakaavasti meidän hoiva- ja vanhuspalveluiden alueella. Muilla meidän sosiaali- ja terveydenhuollon alueilla ei RAI toistaiseksi ole käytössä. Tässä esimerkkinä esimerkiksi LTC:stä eli asumispalveluiden mittaristosta. Kun katsotaan niin kuin henkilöstötarvetta, niin henkilöstötarve näyttää, että se oli se 49, ja sitten kun katsotaan sitä hoitoisuutta, niin henkilöstötarve on RUK-luokituksen mukaisesti jo 47. Käytännössä meillä näyttää, että meillä on asumispalveluissa hieman parempi henkilöstömitoitus kuin mitä ehkä tämän hetken asumispalveluiden asukkaiden hoitoisuus edellyttäisi. No kun sitten käännetäänkin tuonne kotihoidon puolelle, niin me huomataan, että meidän henkilöstötarve siellä näyttää 84, joka luku ei sinänsä pidä paikkansa. Ei meillä ihan näin paljon ole tarvetta. Tässä on haaste ollut meillä. Mutta sitten kun katsotaan sen RUKin kautta, että paljon se henkilöstötarve pitäisi olla, niin se näyttääkin 101. Joka sinänsä kuvaa ihan todellisesti meidän kotihoidon tämänhetkistä tilannetta. No jos nyt tässä esimiehenä rupesi sitten katsomaan ja pohtimaan, että no miten tätä hommaa hoidettaisiin, että kotihoitoon selkeästi pitäisi saada resurssia lisää. Ja tutkimukseni mukaan näyttää selkeästi, että hoitotyön johtajilla siihen on mahdollisuus, he kykenevät, heillä on osaamista siitä henkilöstöjohtamiseen ja henkilöstöhallintoon. Niin yksi ideologia voisi olla, että lähdettäisiin keskustelemaan asumispalveluista henkilöstön siirtoa kotihoitoon. Mutta kuten tuossa huomaan, niin tuo ero on niin pieni, että ei sillä saavuteta kerta kaikkiaan mitään, että kaksi henkilöä nyt siirrettäisiin jonnekin. Ja kyllä tämä seuraava vaihe sitten tässä enemmänkin on se, että me lähdetään päätöksentekoon perustelemaan kuntapäättäjille siihen, että me tarvitaan lisää resursseja kotihoitoon, koska meidän hoitoisuus näyttää tältä. Tämä on yksi osa, mitä se esimiehen edellyttää siellä työssä, että hän osaa hyödyntää sitä RAI-mittaria ja käyttää siellä palveluprosessien suunnittelussa, mutta myöskin sitten sen henkilöstötarpeen reagoimisessa. Tässä hieman toisesta näkökulmasta, ja kuten näkyy, niin tuo alkoi hyvin tasasta, koska meillä RAI on otettu käyttöön vasta tuolla 2014-2015 vaihteessa, ja ne ensimmäiset oikeat todelliset lukemat tulee vasta sitten tuolla 2016. Tässä oikeastaan se sama kuva, mistä näkyy sitä kehitystä ja sitä pystyy seuraamaan tarkemmalle tasolle. Ja tämä on myös yksi työkalu, mitä esimiehen tulee meillä käyttää. No sitten toinen näkökulma, mistä on tässä jo aamupäivän aikana vähän sivuttukin, niin ehkä tämä hoitoisuus ja sen kaltaiset asiat, että mahtaako siellä kotihoidossa olla raskashoitoisempia ja vaikuttaako se laitoshoidon purkaminen. Kun sitä katsotaan sitten sitä kautta, että tuo HC:n
eli kotihoidon kuntoutumisen voimavarakartoituksen kautta, niin meillä esimerkiksi henkilöstö ajattelee ja arvioi, että meidän kotihoidon asiakkailla on erittäin runsaasti tai runsaasti omia niitä voimavaroja ja mahdollisuuksia kuntoutua. Mutta sitten kun katsotaan välinetoimintojen kautta, niin kuitenkin kotihoidon asiakkaiden tilanne on heikentynyt. Tulos sinänsä on vähän ehkä ristiriitainen. Jos siellä asiakkaalla on kotona olevalla asiakkaalla on erittäin runsaasti tai runsaasti kuntoutumisen ja toimintakyvyn ylläpidon voimavaroja, niin miten se sitten välinetoiminnassa näkyykin, että tilanne on heikentynyt. Ja tässä vaiheessa esimiehen tehtävänä on lähteä sitten vähän kartoittamaan tarkemmalle tasolle sitä, että mikä siellä on heikentynyt, kenellä se on heikentynyt. Meidän kokossa organisaatiossa on mahdollista katsoa ihan asiakastasolle. Mutta tätä kautta pystyy myös esimerkiksi kartoittamaan sitä, että mahtaako siellä henkilöstöllä olla esimerkiksi koulutustarpeita. Huomataanko me, että he tarviikin nyt koulutusta vaikka siihen, että miten sitä kotihoidon asiakkaan toimintakykyä ylläpidetään kotona. Yhtenä välinen. Peilikuva sitten sieltä meidän asumispalveluiden puolelta. Myös siellä arvioidaan, että on runsaasti noita kuntoutumisen ja toimintakyvyn ylläpidon voimavaroja, mutta siellä näkyykin, että siellä ei olekaan sitten tuolla päivittäisessä toiminnossa, kun katsotaan, niin ei olekaan mitään heikentymistä, vaan pääosin on tilanne pysynyt ennallaan. Eli itse näen, että se johtajan osaamisella, niin hänen pitäisi hyödyntää sitä osaamistaan tämän kaltaisiin asioihin, jossa hän pystyy vaikuttamaan asiakkaan, asukkaan, meidän kuntalaisten niihin palveluihin ja siihen palvelutuotantoon. Kokonaisyhteenvetona niin oikeastaan sitä haluaisin sanoa, että ne tulokset osoittaa tässä mun väitöskirjatutkimuksessa, että hoitotyön johtajilla on laaja-alaista johtamisosaamista, jota on mahdollista hyödyntää sosiaali- ja terveyspalveluiden johtamisessa, kunhan me vain osataan sitä hyödyntää. Tämä RAHin tiedon hyötykäyttö edellyttää sitä, että se hoitotyön johtaja on monien erilaisten vaatimusten ja jatkuvien uudistusprosessien keskellä vahvistettava sitä osaamistaan siten, että vaikka se näyttöön perustuvan hoitotyön näyttää osaamiseltaan vahvalta, niin sitä pitää vahvistaa edelleenkin siten, että hän käyttää oikeasti siinä työssään sitä ja sitä kautta luo sitä tietoa ja tietoperustaa ja sitä kautta kehitetään niitä palveluita. Mutta myöskin sitä osaamista on vahvistettava sen kautta, että mitä hoitotyön vaikuttavuuden lisäämiseksi palveluiden johtamisen, eli myöskin sitä osaamista tuoda näkyvämmäksi siihen palveluiden johtamiseen ja myöskin sinne hoitotyön voimavarasuunnitteluun ja sinne henkilöstöresurssisuunnitteluun. Eli tuoda selkeästi näkyväksi sitä, että mitä tarvitaan, miten me voidaan niitä henkilöstöresursseja kohdentaa. Nämä ovat oikeastaan ne keskeisimmät painopisteet, mitä ajattelen niin kuin RAHin näkökulmasta, mitä minun väitöskirjatutkimuksessa saatiin tuloksia ja mitkä voisin niin kuin RAHin kanssa linkittää yhdeksi kokonaisuudeksi, jotta sitä voidaan hyödyntää kokonaisvaltaisesti. Tästä oikeastaan tiivistettynä ja pikajuoksuna, että... Paljon kiitoksia myös tiivistyksestä, niin päästään kohta syömään. Mutta älkää ihan vielä karakko. Muutamia kommentteja Katille, olisi tässä ihan kiva saada teidän ajatuksianne, miltä nuo tutkimuksen tulokset näyttivät. Täällä on nyt niin kiire syömään, että itse jäin miettimään tätä, kun siinä sun tuloksissa oli tämä, että toiminnan johtamisen ja kehittämisosaaminen arvioitiin heikommaksi juurikin. Ja tämä RAHihan on juuri sitä tietoa, mitä siihen käytetään, että toivon mukaan siellä sitten tätä puolta pystyttäisiin myös siellä hoitotyöjohtajille sitten vahvistamaan ja käy hyödyntämään sitä heidän osaamistaan. Että sehän olisi valtavan tärkeää, että se saadaan käyttöön. Mä luulen nyt, että meidän, ellei tulee mitään akuuttia, niin lähdetään syömään.